No niin, ja terve taas kaikille. Se on Akso täällä taas uuden videon parissa. Ja tänään videon aiheena on pelata Among Usia, Geometry Dashia ja viimeiseksi vielä Granny, joten kannattaa katsoa loppuun video. Ja jos teidän mielestä Among Us on niin on se munkin mielestä aika vanha peli. Mut jos sama. Tämä on siis 30 tilaajien spessu-video. Eli siis kiitos todella paljon kaikille tilaajille. Ilman teitä tätä video ei olisi tehty. Mutta joka tapauksessa mennään suoraan peliin. No niin, nyt päästiin peliin. Ja vaihdetaanpa tästä heti suoraan jotain päälle. Ei tässä tämmöisessä asussa oikein voi minnekään mennä. No nyt me laitetaan oikein hienolle. No niin, siitä se lähtee. Tää peli lähtee alkuun. Ja toivottavasti mä oon impostori. Mä toivon, että mä oon impostori. Impostori. Ei, crewmate. 3 impostoria 11. Oi. Nyt pelottaa. Mä en oo siis niin pitkään aikaan pelannut Among Usia, kun edes niinku osaa kuvitella. Siis mä en oo niin pitkään aikaa. Joten katsotaan, osaanko mä pelata, en ilmeisesti osaa. Noniin. Saatiin me toikin tosta nyt tehtyä oikein sinne. Okei, sä oot sus. Sininen viivi. Oh no. Vihreä paino nappia. Onko se selvä? Oh! 2 on kuollut. Oh no. Ei joo. Ei mitsi. Nyt pitääkö se kuka? Kuka on impostor? Kuka? Bodyboard. Kuka on bodyboard? Toi on sus. Bodyboard on sus. Bodyboard on sus. Äänestäkää. Jes, bodyboard lähti pihalle. Mä toivon, että se on impostori. Jos se ei oo, niin mä hävitän. Me kuollaan. Noni, ole impostori. Jes, oli impostor. Noni, let's go. 2 impostoria jäljellä. Äkkiä tekee niitä himputin tehtäviä. Onko siellä näkyykö mitään? Näkyykö ketään? Okei, noni, siellä on violetti. Okei, sininen ja violetti. Noni. Olisiko kumpikaan impostori? Okei, nyt se meni tonne. Näittekö te just sama mitä mä näin? Näittekö te just ton sama mitä mä näin? Et tapaa mua! Näittekö te ton? Näittekö te ton? Se on se Saijani! Se on Saijani! Se on Benson! Benson! 100% varmana Benson! Benson lähtee. Nyt Benson kuule lähtee. Benson on murhaaja. Mä näin. Se murhasta violetin. Randyfly lähti. Ja Benson oli impostor. Noniin. Yes. Kai se oli. Tietenkin se oli impostori. Totta kai se oli impostori. Ja 0 impostori jäljellä. Se on voitto. Se on voitto tästä pelistä. Kiitos. Kiitos kaikille. Tämä on hieno. No niin, tästä se sitten lähtee. Tämän päivän toinen Among Us-peli ja... Ees, mä oon impostori. Noni, let's go. Shapeshifter, mitä toi meinaa? Shapeshifter, jaa. Siitä, näin. No. Nyt on positiivista, se ei ollut impostori, joten... Nyt mä rupean jatkamaan peliä. No siitä. Tietenkin. Ne 2 tippuu ja ketään impostori ei äänestetty edes missään vaiheessa. Ei ollut impostori. Onko tää nyt voitto? Tarkoittaako se, että on voitto? Ei oo vielä. Pitää murhata joku. No niin, siitä! Voitto meille, impostoreille. No niin. 2 pelistä voittoja. Ai että se on hienoa. Eli seuraavaksi mä menen pelaamaan Geometry Dash Worldia, mitä mä oon nähnyt, Laurikin on pelannut ja mä menin siinä itsekseni 2 tasoa läpi ja se tuntui ihan kivalta, joten nähdään sit siellä. Moro. No niin, täällä sitä ollaan Geometry Dashissa. Unohtui heti. En näe mitään. Mitä tapahtuu? Mitä täällä tapahtuu? Mä en näe mitään. Häh? Mitä pitää tehdä?
mennään. Ei! Ja mä hyppäsin taas. Miksi tää ei toimi? Mulla nyt? Mä haluun vaan mennä. Maaliin. Noniin, mä pääsin sit. Noniin. Saa mennä. Usenkka. En mä voi tossa kuolla! Se oli niinku mahdollisimman helppo paikka, mistä olisi kaikkien pitänyt päästä. Se oli vähän yhtä helppo kuin tää alku. Bang! Nyt on muuten vaikea. Pitää seurata näitä musiikkia. No niin, pitää seurata musiikkia. Nyt vaan mene vaan. Yes! Siitä! Tässä on 3. Selvitetty. Come on! Onks nimenomaan sitten tää vai onks joku muu? Lauri voi ite kertoa mulle sitten, mutta katsotaan, pääsin nyt pitämässä kuin Lauri. Ei nää kauhean vaikeita ole. Noniin. Heti kun meni sanomaan, että ei onneksi kauhean vaikeita oo, niin heti kuolin. Noniin, eli ei pidä sanoa yhtään mitään. Tällä kun ei pitkälle pääse. Noniin. Okei, nyt meni pitkälle. Mitä? Mä pääsin yli puolen välin. Mut sitten tossa oli joku himputin ponga, joka otti mun eteen joku... Oikeesti. Minä olen Aksu Plays. Ja mun numerot on 431 ja minä olen tullut tänne pelaamaan. Ei häviämään. Häh? Mitä oikeesti? Mä vihaan tätä peliä. Ja Usenka, niin mä lopetan. Okei, nyt tuli Usenka. Mä lopetan vielä. Mä haluun onnistua. Okei, mä lopetan tähän. Eli siis... Joo, nyt on Geometry Dash päästy loppuun asti. Seuraavaksi pelataan kuumottavinta peliä tähän videoon, eli siis Grannyä. Oot joskus pelannut Among Usia tai Geometry Dashia tai Grannyä, niin pistä videolle tykkäys. Ja muista tilaa kanava, niin saadaan vielä 50 tilaajaa. Se olisi hienoa. Joten moikka! Okei, nyt mua pelottaa oikeesti. Mä pelottaa pirusti, okei. Päivä 1. Oi vitsi, tää on niin pelottava. Ei, tää on niin pelottava. Älkää kattoko, jos et pikkusia. Älkää vaan kattoko tätä videoa. Mä en halua pelaa tätä. Mua pelottaa. Tää on niin creepy. Mä en halunnut pelaa tätä, mutta sitten... Mun tarvii ilmeisesti päästä tältä talosta pois. Onko tänne tulossa joku? Se on lukossa. Menen kaappiin. Sieltä tulee joku mummo. Okei, sieltä se tulee. Se on tulossa alakertaan. Älä huomaa mua! Älä please tuu kattoo mua tänne. Sä et nähnyt mua. Se on tossa, mä näen sen. Mene vaan pois, mene vaan takas sinne yläkertaan. Ihan vaan rauhassa sinne yläkertaan. Mä en halua, että sä tuut kattoo mua. Et tuu sit alas. Et varmasti tule alas, kun minä menen tänne. Et varmasti tule alas. Et oikeasti tule. Ei. Et tule alas sitten. Et tule alas. Missä täällä on kaappi, minä voin mennä piiloon. Ei. Et tule mun takana. Se on lukossa. Et tule sieltä. Et varmasti tule, Granny. Mä pelkään sua. Pääseekö tänne kaappiin piiloon? Äkkiä mene kaappiin. Se tulee ihan just. Ei tänne pääse. Sinne ei päässy. Se tulee ihan just. Okei, mä menen tänne kaappiin takas. Se tulee. Kiinni. Noniin. Häh? Oi vitsi, mun posket on niin kuumat. Mä en tiedä, mistä se tulee. Mulla on linnunsiemeniä kädessä. Mä en tiedä, mihin mä tarvitsen linnunsiemeniä. Mä kuulen se askeleet. Se on tulossa. Nää sen. Se käsi. Nyt se menee tuolla. Jos mä avaan. Moro, mä oon täällä. Miten menee?
Mä en halua mennä, mua pelottaa niin paljon. Mä en pääse täältä minnekään. Tää on liian kuumottava peli oikeesti. Mä en pysty olemaan. Ei herranen aika. Ei mä pysty mennä täältä pois. Nyt se on tossa. Ei! Et näe mua. Ei vittu! Ei! Ei! Mä sain jumpscarein! No okei. Ehkä mä en pelaa enää Grannyä toistaiseksi. En tuu pelaan Grannyä, koska se on niin pelottavaa. Mä en halua pelata sitä enää, mutta tää video alkaisi olemaan tässä, joten nyt on aika sanoa kiitokset teille kaikille tilaajille. Niin kuin näkyy tästä kuvasta, mulla on 33 tilaajaa jo. Ja vasta 15 videoa ja kohta 16. Tästä se lähtee eteenpäin. Ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin muista tilata kanava. Yritän saada 50 tilaajaa, niin mä vedän live-striimiä. Ehkä jossain vaiheessa tulee face revealikin. Että jos haluaisi nähdä mun kasvot, niin kannattaa laittaa tilausnappulaa, painaa ja laita tykkäys tälle videolle. Yritetään saada 10 tykkäystä tälle videolle. Okei. Noniin, yritetään saada 10 tykkäystä tälle videolle. Noniin. Ja ei siinä muuta. Se olisi moro!